Hugo Fennander palveli jatkosodassa Dornier-Do 17 pommikoneen radistina, tähystäjänä ja konekivääriampujana. Tämä video sisältää katkelmia ja kohtauksia hänen sotataipaleeltaan. Video pohjautuu Timo Könösen ja Tomi Raatikaisen vuosina 2006–2007 tekemiin sotahistoriaprojektiin ja veteraanihaastatteluihin. Videon yksi tarkoitus on toimia rohkaisuna kaikille, joilla on veteraanien tarinoita tallessa. Näitä muisteloita olisi hienoa saada yleiseen jakeluun. Hugo Fennander palveli talvisodassa viestimiehenä, puhelinkeskusten ja radioiden parissa. Toimenkuva muuttui tammikuussa 1940, kun hänet valittiin ilmavoimien radiosähköttäjäkurssille. Jatkosodassa hänet määrättiin kaukolentotoimintaan erikoistuneeseen lentolaivue 46. Laivue sai talvella 1942 kalustokseen saksalaiset Dornier-Do 17 pommikoneet. Me saatiin nämä koneet vasta 1942 Göringin lahjoituksena. Mukana tuli pommit ja kaikki huoltotarvikkeet, mitä siihen koneeseen tarvittiin. Meidän laivueen miehet lensi koneet Saksasta Suomeen. Suomeen tuli muutama saksalainen auttamaan tyyppikoulutuksessa. Dornierilla pääsi 6 kilometriin, siellä piti jo käyttää happimaskia. Mutta harvoin me niin korkealla lennettiin. Dornierissa oli hyvät suuntimalaitteet, kohtilentolaite, rengasantenni koneen päällä. Harvoinhan me sitäkin käytettiin. Ne oli hyviä koneita silloin, mutta loppusodassa ne oli jo hitaita. Suurin ongelma oli, että enemmän näitäkin olisi pitänyt olla. Meitä oli niin vähän, että kaikki tappiot tuntuvat heti toiminnassa. Jos menetettiin kerralla 2 tai 3 konetta, niin se näkyi heti lentolaivujen toimintakyvyssä. Meille mahtui 1000 kilon pommikuorma. 50 kilon ja 250 kilon pommeja. Pommit pudotettiin mattona, että välit oli 30 metriä tai 50 metriä. Pommitukset tehtiin yleensä pienissä 3 koneen ryhmissä, joskus harvoin yhdellä koneella. 2000 metriä oli yleinen pommituskorkeus. Välillä pommikorkeus oli 500 metriä ja siitä sitten ylöspäin niin korkealle kuin päästiin. Olin laskenut, että 2000 metrissä 20 millin ilmatorjunta ei ollut enää kovin vaarallinen. Kiväärikaliberin aseesta näki, että luodet tuli ylöspäin ja sitten kallistuu alaspäin. Mutta jos oli isoja aseita, 105 millisiä ja sellaisia, niin ne oli vaarallisia ihan ylhäälle saakka. Osumistarkkuus oli vähän sinne päin. Pommeilla osuttiin ja ei osuttu. 1942 pommitettiin yhtä asemaa. Tähystäjä määräsi, että lennetään vinosti yli, niin ainakin joku osuu. Saadaan edes muutama ratakisko poikki, jos ei muuta. Sillä kertaa satuttiin osumaan asemarakennukseen ja muutama junavaunu meni kyljelleen. 1943 talvella hyökättiin Toksovan lentokentälle. Ensimmäinen laivue palasi kotiin tyhjin käsin, eivät löytäneet koko kenttää. Sitten me lähdettiin pommittamaan. Löydettiin kyllä kenttä, mutta ihan tyhjänä. Pitkät parakit ilman ainuttakaan konetta. Meillä oli vain 10 pommia. Immolan kenttä oli niin lyhyt, että talvella ei voinut ottaa kuin puolikas pommikuorma. Pudotettiin kuorma summittaisesti isompaan parakkiin.
Vasta sitten nähtiin venäläisten juoni. Koneet oli naamioitu metsään piiloon, me pommitettiin ihan tyhjiä taloja. Jos pommit eivät irronneet, niin sitten pudotettiin ne myöhemmin pakkolaukaisemella. Pommiluukut ruuvattiin käsin auki, sitten vedettiin vivusta niin, että kaikki putosi kyydistä. Pommikuorman kanssahan ei saanut laskeutua lainkaan. Ennemmin pudotettiin ne johonkin järveen tai suolle. Kerran vietiin huoltoa isolle kaukopartiolle. Olivat syvällä vihollisen alueella. Pudotettiin ruokaa, ammuksia ja postia. Se oli mukava tehtävä. Koneessa naureskeltiin, että kerrankin oli sellainen lasti, että sekä antaja että saaja ovat tyytyväisiä, kun taivaalta sataa jotakin. Valokuvaustehtävissä oli aina hävittäjäsuoja. Enimmillään 1 Dornieri ja 8 hävittäjää. Samalla kertaa kuvattiin useampi kenttä ja muita kohteita. Valokuvauslennot olivat vaarallisia, kun piti lentää ihan suoraan kohteen yli. Hävittäjäpojat ihmetteli, miten uskalsimme, mutta vastasin, ettei voi mutkitella, muuten menee kallis filmi pilalle. Kamera oli erikoinen kasetti, joka asetettiin koneen alle. Tähystäjä sitä sitten käytti. Kun palattiin kentälle, niin siellä jo auto odotti viemään filmiä kehitettäväksi Jyväskylään. Parempi oli välttää kahinoimista. Kyllä ne osasi venäläisetkin hävittäjään lentää. Dornierilla oli tärkeää tarkkailla kaikkea. Hävittäjää ei saanut päästää yllättämään. Meillä oli 8 konekivääriä siinä koneessa. Se teki vihollisetkin varovaiseksi, koska tulivoima on aika kova. Minäkin saatoin nousta ylös alaluukusta ampumaan sivukonekiväärillä. Ammuttiin yhtä aikaa monella aseella. Pahassa paikassa mentiin pintalentoon, ettei hävittäjä päässyt alemmaksi kuin meidän kone. Hävittäjän on vaikea päästä ampuma-asemaan. Joskus oli metrinen kuusenlatva yhden koneen sylinterissä, kun palasi kentälle. Se oli muistaakseni Tuupuvaaran isäntä Vatanen, kun lensi sitä konetta. Hugo Fennaderin kone ammuttiin alas 11. kesäkuuta 1944. Neuvostoliitto oli aloittanut Karjalan kannaksella massiivisen suurhyökkäyksen ja ilmavoimat tuki puolustusta koko voimallaan. Dornier-osasto oli pommittamassa Kivennapa Mainila välistä maantietä, jossa kulki loppumaton jono vihollisen kalustoa. Meihin osui kai 20-millisen sarja, mutta saattoi olla 40-millinenkin, sillä repi niin pahasti koneen. Sirpaleet meni kaikkialta läpi. Olin pohjaponssari päällä vatsallani tähystämässä, se repi hihat ja lahkeet reijille. Ohjaamo syttyi tuleen, yritin sammuttimella tehdä jotakin, mutta vaahto loppui kesken. Tähystäjä oli jo kuollut, lentäjä ei ollut tajuissaan. Pudotin loput pommit pois ja annoin KK-ampujalle merkin, että hypätään. Minä hyppäsin alaluukusta niin kuin Dornierissa pitää. Se hyppäsi yläluukusta ja siinä kävi vahinko. Teloi itsensä pyrstöön todennäköisesti. Molemmat jalat murtui polven alapuolelta. Sitä yläluukkua ei pitäisi käyttää poistumiseen ollenkaan, muuten kuin silloin, jos tehdään pakkolasku jonnekin ja pohjaluukusta ei pääse. Hyppy oli vaarallisen mataralta, mutta sain varjon hyvin auki ja pääsin maahan. Löysin kohta sen toisen ampujan. Se ei pystynyt kävelemään, joten otin siltä itselleni kompassin ja lähdin hakemaan apua.
Venäläisiä liikkui siellä paljon pienenä partioina, mutta minä jaksoin juosta, ja kun pervitiinia otin, niin kukaan ei pysynyt perässä. Jossakin vaiheessa pääsin Vammeljoelle, ja vastarannalla näkyi miehiä, jotka näytti omilta. Huutelin, että onko suomalaisia, ja sitten kysyin, mistä pääsen yli. Olivat räjäyttäneet jo sillan, mutta osoittivat, mistä pääsen parhaiten kalaamaan ylitse. Minä pääsin kotiin, mutta sitä toista konekivääriampujaa ei keretty hakemaan. Keinänen oli piilossa, mutta puhelinkaapelia ei vetänyt venäläisporukka löysi sen. Ottivat vangiksi ja pääsi hoitoon. Keinänen palasi sitten Suomeen, kun sotavankeja vaihdettiin. En edes yritä esittää mitään ilmasodankäynnin asiantuntijaa, mutta Hugo Vennarin muistelossa oli asioita, joihin olen törmännyt muuallakin videoiden taustoja selvitellessä. Dornierit olivat saapuessaan merkittävä vahvistus Suomen ilmavoimille. 15 konetta melkein tuplasi sen hetkisen pommikonemäärän. Suomi operoi suursodassa varsin vaatimattomalla määrällä kalustoa. Suomen ilmavoimat selviytyi sodasta resurssit huomioiden varsin mallikkaasti, mutta parannettavakin olisi varmaan löytynyt. Käytössä oli erilaisia radionavigaatiolaitteita, mutta niiden käyttöön alettiin panostamaan vasta isomman katastrofin jälkeen. Samaten useammassa lähteessä mainitut vajaat pommikuormat ovat ihmetyttäneet. Luulisi, että jonakin sotavuonna olisi ehditty panostaa lentokenttien parantamiseen. Hiekkapohjaisista kentistä kärsivät yhtä lailla hävittäjät kuin pommikoneetkin. Ei kai ole ihan sattumaa, että tiedustelulennolla oli usein parempi hävittäjäsuojaus kuin pommituslennoilla. Tiedustelutieto saattoi olla sodankäynnille tärkeämpää kuin muutama pommituksella tuhottu ajoneuvo tai rakennus. Ainakin tiedustelulennot suunniteltiin huolellisemmin kuin pommitustehtävät. Toisen maailmansodan aikaisen vaakapommituksen tarkkuus on kyllä kuvattu osuvasti. Pommeilla osuttiin ja ei osuttu. Dornierissa oli aikaiseksi hyvä tähtälaite, mutta lentokorkeuden noustessa sidonta kasvoi. Omasta mielestä on oikeastaan yllättävää, että pommikoneella osuttiin yhtään mihinkään kilometrien korkeudesta. Pommitähtäimethän olivat täysin elektromekaanisia laitteita.